Tervetuloa Ruotsin suomalaisittain kanavaan. Mun nimi on Kati ja mä oon syntynyt ja aina asunut täällä Ruotsissa, että siksi mun suomen kieli ei ole niin hyvä. Mä oon tehnyt muutamia käsityövideoita nyt viime aikoina, mutta tässä osassa tulee olemaan puutarha-aihetta. Että uusi käsityövideopodcast tulee ensi viikolla, melko varmaan keskiviikkona. 26. elokuuta, jos menee niin kuin mä oon suunnitellut. Mähän tein sen pienen kasvimaan tuohon pihalle kesäalusta. Mä oon istuttanut vähän vehkeitä ja siinä mansikkaa, tomaattia, papuja. No, sipulia siinä oli, vaan mä oon ottanut enimmät pois. Että nyt siinä on tilaa ja mä ajattelin lähteä istuttaa uusia siemeniä sinne. Esimerkiksi tämmösiä, tämä on mikä, Echinacea purpurea, feeling pink. Tämmösiä mä ajattelin laittaa. No, monivuotisia pitäisi olla ainakin. Ja sitten Oannis iso. Tämä on Agastache foeniculum latinaksi. Mä en tiedä mikä se on suomeksi, mutta sitä pitäisi tulla sinivioletteja ja kukkia. Että nämä laitan kans niinku yhteen nurkkaan siinä kasvimaassa. Ja sitten kans, mutta nämä näitä tämmösiä, mikä Rosenkraugas on ruotsiksi, Tanacetum coccineum, tämmösiä mä ajattelin panna ruukkuun nyt valmiiksi. Että mä laitan niinku ulos näitä siemeniä, että ne kasvas nopeampaa sitten keväällä. Ja sitten mulla on kans eri sorttinen tämmönen Echinacea purpurea. Tämä on Green Twister. Mutta mä en oikein vielä tiedä, mihin mä sempaan. Löydänkö mä paikkaa sille. Ja se tietenkin, jotta ei syötävää pitäisi laittaa kans. Mä asun täällä Ruotsissa. Täällä se on Zon 5. Mikähän se on suomeksi? Ne alueet, niinkö, mistä tietää, mitä voi mihinkin istuttaa ja milloin. Mä en kyllä osaa niitä suomalaisia. Mutta kuitenkin, täällä Ruotsissa mä asun Zon 5. Ja mä ajattelin laittaa tiliä. Nyt menee tuolla joku paloauto tai ja retiisiä. Ja vähän rukkolaa, salaatilehtiä, sitten vähän näistä mä tykkäsin. Mä ajattelin panna lisää tämmösiä, mikä se on, svartkål ruotsiksi, kale. Kale se on englanniksi. Okay, black magic. Ja sitten sokeriherneitä. Nämä herneet olisi pitänyt varmaan livottaa veessä vuorokauden, mutta en ole livottanut, kun mä nyt hoksasin, että mä vaan näitä kanssa. Että mä kokeilen. Että lähetänpä tuonne ulos.
No niin. No niin, tuli mieleen. Mä kirjoitin blogiteksti eilen. Ja siinä oli, mä laittoin siihen yhden aika mukavan videon jossakin suomalaisesta semmoisesta stand-up comedian tietenkin, joka puhuu Suomen tärkeimmästä sanasta. No niin. No niin, mutta ei enempää siitä, kun nyt mä oon siis istuttanut ne siemenet ja sillä oli vasta satanut vettä, että sillä oli, multakin oli ihan märkeä. Ja, niin, ja sitä käsityövideo on sitten seuraava, että muutaman päivän päästä. Ja mä ajattelin tässä lopuksi vaan näyttää, kun tyttärillä oli ensimmäistä kertaa koulussa käsityötä viime viikolla. Ja ne sai tehdä käsirenkaat, sanotaanko se käsirengas suomeksi, langasta. Niin se opetti sitä, kun se tuli kotiin, niin meidän piti tehdä minullekin yksi, se halus. Me tehtiin kaverina, se opetti, miten tämä tehdään, niin mulla on se päälle, joka tytär oppi tekemään käsityötunnilla. Tätä vähän lankajuttua tuli tähänkin. Joo, mutta nyt mä panen kahvin tuleille ja nähdään taas toisella kerralla. Hei.